Kohokohtia Kouvolasta. Jenni Aitio ja Mika Seppälä. Tervetuloa pitkän tauon jälkeen Kohokohtia Kouvolasta podcastiin. Meillä on onko tämä nyt 2,5 kautta vai mitä meillä on, 1,5 kautta. Niin ensimmäinen vieras, niin meillä on keittiömestari Simona Milatso. Lämpimästi tervetuloa. Tervetuloa. Kiitos. Me ei olekaan tavattu aikaisemmin Simona sun kanssa. Mä olen kuullut susta. Kyllä, mutta meillä on tavattu. Niin haluatko alkuun nyt esitellä, että kuka sä oot ja mitä sä teet? Joo, eli tosissaan Simona on mun nimi. Ja mä oon tämmönen kouvolalainen paluumuuttaja. Toki on Sisiliasta kotoisin, että sieltä tullut Suomeen, mutta tosissaan Kouvolassa on nuoruuteni viettänyt. Täältä sitten lähtenyt maailmalle ja löytänyt sen ravintola-alan, opiskellut sitä ja treenannut sitä viimeiset 25 vuotta. Ja nyt mä oon tullut Kouvolaan sitten tekemään tämmöistä pizzakonseptia. No niin. Me ollaan nyt, äänitetään tätä Una Pizzeriassa, joka ei ole ihan vielä auennut. Niin mulla on tässä valmiina kysymyksenä se, että mikä sun elämänvaiheessa on juuri nyt kaikkein merkityksellistä, mutta se varmaankin on tämä Una Pizzeria. No kyllä se nyt tällä hetkellä on aika pitkälle se joo. Aika moni on kysellyt tuolla Suomessakin jo, että koska Una Pizzeria aukeaa, niin heitä tähän alkuun nyt sellainen arvio, että koska aukeaa. No kyllä se toi tammikuun 30. päivä olisi. Okei, no niin. Saatiin skuuppi tähän. Joo, loistavaa. Täällä aika hyvällä mallilla näyttää olevan jo tilat, ettei tässä mitään, mutta tälleen niin kuin asiakkaan näkökulmasta, niin sitä he ei tiedä, mitä tuolla niin kuin keittiössä ja muuten niin kuin vielä tarvitsee laittaa, että onko teillä vielä paljon hommaa? No kyllä siellä on aika paljon, että se on tavallaan nyt jätetty sähkömiesten ja muiden raksamiesten hoiviin. Ja sitten heti kun ollaan saatu noin tommoset tekniset asiat, niin sitten alkaa niinku se luova työ siellä ja opetustyö ja semmoinen tavaroiden paikalle laittaminen ja harjoittelu ja sitten työstä nauttiminen. Silloin se vasta alkaa. Totta. Nyt palataan vähän tuonne sun lapsuuteen, mistä sä oot kotoisin. Puhutaan Una Pizzeriat sitten vähän myöhemmin. Niin sä oot tosiaan nyt mä varastan Jennin puheenvuoron tässä, mutta menkää nyt näin päin. Sulla on juuret siis Sisiliassa ja myöskin historia täällä Suomessa. Mä en Sisiliasta tiedä oikeastaan paljon muuta kuin Cinema Paradiso-elokuvan, niin kerros vähän Sisiliasta ja millainen se sun lapsuus siellä Sisiliassa oli. Joo, eli mä oon semmoisesta pikkukylästä, mikä sijaitsee Etnan juurella. Ja mun äiti ja isähän on siis tavannut Saksassa. Ja sitten he muutti Sisiliaan ja siellä sai 3 tyttöä. Mä oon keskimmäinen heistä. Mun lapsuus jotenkin niin kuin se vaan siihen ruokaan. Mä en tiedä, mä olin lapsena, niin kuin mä olin niin kuin kaikkiruokainen ja tykkäsin niin kuin tosi paljon kokeilla kaikkia juttuja, mitä siellä oli. Mun isä harppuna kalasti, eli hummereita syötiin. Sitten siellä on hyvin, niin kuin, tämä konditoriapuoli on niin kuin erittäin hyvä Sisiliassa, johtuen siis siitä, että siellä on ollut englantilaiset vallottamassa joskus, ja he on tuonut sieltä leivontakulttuuri, mikä on tietysti sitten tullut Ranskasta, ja se on niin kuin ehkä hivenen rikkaampaa kuin vaikka Keski-Italiassa, niin kuin se konditoriapuoli, eli makeat leivonnaiset. Niin kyllä se siihen ruokaan aika paljon on niin kuin sitoutunut se mun lapsuus. Ja siitä se varmaan onkin niin kuin tämä mun ammatti lähtenyt että sitä aina niin kuin keittiössä palaa sinne lapsuuden maisemiin ja niin kuin makuihin ja semmoiseen ympäristöön. Tokihan siellä on niin kuin se, että raaka-aineet on hirmu hyviä. Kasvikset on, kun meillä puhutaan vaikka luomusta tai kasvissyönnistä, niin se on niin kuin arkipäivää siellä. Että Sisiliassa se on aika pieni saari loppujen lopuksi. Niin
niin se on niin kuin koostunut niistä. Ja sitten perhe-elämästä tietenkin, että yhdessä syöminen on ihan, joka päivä syödään yhdessä. Jos niin kuin ydinperheen kanssa ja välillä sitten isommin suvun kanssa ja kaikki ollaan asuttu saman kadun varrella, että se on ollut aina niin kuin hyvin semmoista läheistä se perheen kanssa käyminen. Mä oon joskus varmaan 15 vuotta sitten käynyt Sisiliassa. Oli mun serkun häät siellä. Vau. Että hänen puoliso on siis sisilialainen. Asuvat Joo. kyllä Suomessa ja ovat asuneet siis pitkään, mutta se oli ihan kiva päästä myös semmoisiin niin kuin puoliksi italialaisiin häihinkin siellä. Joo. Käytiin silloin myös Etnan siellä ylhäällä ja Joo. Palermot ja sanotaanko se Cefalu? Miten Joo. sanot? Joo. Joo. On kyllä ihana saari. Tykkäsin ihan tosi paljon. Siitäkin on nyt kyllä jo aikaa. Joo. On se upea. Joo. Onko Sisiliassa näitä sitruunapuita, minkä katvessa juodaan sitten cappuccinoa? Tai onko se vaan tällainen romanttinen kuva? Että, No on siellä sitruunapuita, joo, mutta cappuccinot ja espressot ne juodaan normaalisti niin kuin ihan kahvilassa. Okay. Saatettiin ehkä tehdä sillä, että meillä oli vuokra-auto ja sitten ajettiin jossain siellä pikkuteillä ja ehkä oltiin vähän niin kuin sisilialaisissa omenavarkaissa, että pöllittiin appelsiinit sille, että ikkuna auki ja otettiin appelsiinit matkaan. Näin mekin ollaan tehty lapsena. Onko limoncello muuten, onko se Sisiliasta? Joo, kyllä se on. Tai siis sitähän tehdään ympäri Italiaan, mutta että sisilialaiset sitruunat on tietysti omaa luokkaansa. Näin, joo. Sä muutit sitten perheen kanssa Suomeen jossain vaiheessa, niin mitäs, oliko sieltä sitruunapuiden katveesta niin tänne Suomen ikuiseen marraskuuhun, niin miltä se tuntui se muutto? No, mä olin 9-vuotias, että mä en ihan ole varma, että olinko mä täysin ymmärtänyt sitä koko tilannetta. Mutta me oltiin käyty Suomessa jo useamman kerran niin kuin pienempänä ja mä oon niin kuin aina rakastanut Suomessa sitä puhasta luontoa ja puhasta kaupunkia ja sehän on tietenkin niin kuin Sisilia ja Italia semmoinen niin kuin miten se sanotaan niin kuin toinen puoli kolikosta on se, että vaikka jätehuoltoasiat ja semmoiset, siellä on paljon ongelmia semmoisesta ja on niin kuin siinä mielessä erilaista, niin tämä Suomi on ollut silleen, mä oon aina tykännyt, että täällä on niin kuin turvallista liikkua ja kadut on puhtaita ja silleen, että mä en sinänsä ollut pahoillaan ja sitten kaikki oli tietysti tosi uutta ja sillä tavalla se tietysti se ikävä niin kuin oman perheen luokse, kun Suomen mummo ja vaari oli silleen vähän vieraampia. Mutta että mä kyllä tykkäsin muuttaa Suomeen. Ja miksi te sitten muutitte Suomeen? Oliko teillä siitä, että toinen vanhemmista sai töitä vai mikä siinä oli, että päätitte koko perhe sitten muuttaa tänne? No mä luulen, että se oli semmoinen yhteiskunnallinen juttu, että meitä on 3 tyttöä ja Sisiliassa se elämä on sillä tavalla vaikeampaa, vaikka se tuntuu siltä, että voi sitruunapuun alla ryystää iltapäiväviinejä, niin ei se ehkä ihan sellaista ole. Ja naisen asema ei ole sitä, mitä se on Suomessa vieläkään. Ja kouluttautumismahdollisuudet on pienet. Silloin kun, eli nyt puhutaan 80-luvun alusta, me muutettiin vuonna 1990, niin ihan meidän niin kuin tuttavapiirissä oli perheitä, joilla ei ollut varaa kouluttaa kuin joku niistä lapsista. Ja kyllä se aina valittiin se mies, koska nainen menee kuitenkin naimisiin ja sitten se ei tee enää sillä koulutuksella mitään, koska mise elättää. Ja tulee lapset ja sitten ja se tulee on siinä. Lapset ja niin kuin se on turhaa kouluttaa naisia siinä mielessä. Niin nyt kun katsoo sitä, että mitä kaikkea mä oon saanut tehdä elämäni aikana täällä Suomessa, että minkälaiset mahdollisuudet, siis mähän on saanut kouluttautua ihan mihin mä haluan. Mä voin asua yksin, niin kuin mä voin
asua jonkun toisen kanssa ilman, että sitä katsotaan niin kuin huonolla. Ja että se oli yksi iso syy, miksi mun äiti halusi, että meille tulee vähän erilainen tulevaisuus. Että kai se 17 vuotta, mitä hän eli Italiassa, niin kuin jotenkin näytti sen todellisuuden, että 3 tytön kanssa voi olla parempi asua Suomessa. Joskus sun kanssa kahdestaan jutelussa sanoit silloin sanan feminismi, niin tunnustaudutko sä feministiksi? No mä oon tasa-arvon kannattaja tietenkin, joo. Se on hieno kuulla. Tuo oli aika sillä yllättävää kuulla, että Suomessakin on ihan todella paljon tekemistä siis naisten ja miesten tasa-arvolla, mutta että siis en ole iloinen siitä, että muualla on huonommin, vaan olen iloinen siitä, että Suomessa kuitenkin jollain tavalla toimii tämä asia, että ei olla ihan 50-luvulla kuitenkaan, vaikka näitä häirintätapauksiakin on aika paljon. No se on just niin. Näin. Okei, ei synkistellä tämän enempää. Joo. Sä tuossa vähän puhutkin siitä, että miten tämä sun kaksikulttuurinen tausta näkyy, niin onko sulla jotain sellaisia italialaisia piirteitä vielä jäänyt sieltä? Oletko sä ajoissa paikalla esimerkiksi? En ole ajoissa paikalla. Tänään oli. Tänään oli. Nea ja Empo saattaa olla eri mieltä tästä mun aikatauluhommasta, mutta mä kai oon jonkin verran temperamenttinen, mutta en ehkä ihan niin kuin sieltä pahimmasta päästä sentään. Ehkä se ikäkin on vähän tuonut semmoista pyöräyttä niihin kulmiin. Tämä on tietysti tällainen niin pahimmanlaatuinen stereotypia, että Italiassa asiat on myöhässä ja tehdään vähän niin sillä. Mutta onko se oikeasti sellaista? Tunnistat sä Italiassa tällaisia piirteitä, että päteekö stereotypiat? No joo, mun täytyy kyllä siis silleen sanoa, että se on vähän riippuu mihin vertaan nyt, kun itse ollut paljon tuolla pääkaupunkiseudulla ja tehnyt siellä niin kuin ravintola-alan hommia, niin kyllä tämä Kouvola on yllättänyt siinä mielessä, että täällä on vähän sellainen manjaana meininki. Niin täällä on ehkä vähän lepposampi kuitenkin se niin kuin aikakäsitys kuin mitä sitten vaikka pääkaupunkiseudulla. Moni tykkää myös siitä, että Kouvolassa ei ole ehkä ihan niin, tai ei tunnu, että on ihan niin kiire. Vaikka saattaisi ehkä olla, mutta ei niin kuin mennä siihen ehkä semmoiseen. No sen takia mä oon Kouvolaan muuttanutkin, että saa vähän elämän rytmiä niin kuin hidastettua ja keskityttyä myöskin niin kuin muuhunkin kuin työelämään ja niin kuin henkilökohtaisiakin asioita. Täällä varmaan pystyy sitten viemään eteenpäin, kun ei ole sitä deadlinein perää ehkä. Sä sanoit tuossa alussa, että sä oot paluumuuttaja Kouvolaan, niin silloin kun te muutitte Suomeen, niin muutitteko te Kouvolaan? Kyllä, joo. Että sit sä oot silloin niin kuin 9-vuotiaan tullut Kouvolaan ja sitten muuttanut täältä pois. Missä päin kaikkialla sä oot asunut ennen kuin sä palasit takaisin? Helsingissä. Mä oon asunut Lahdessa. Sitten mä oon asunut ulkomailla Lontoossa 3 eri kertaan, aina vuoden kerrallaan. Sitten mä oon aikuisiellä mennyt Italiaan niin kuin harjoittelemaan noita ruoka-asioita. Ja nyt sitten Porvoon kautta Kouvolaan. Joo. Milloin sä tulit takaisin Kouvolaan? Vähän reilu vuosi sitten. Niin just, että kohtuu tuore paluumuuttaja. Joo. Ihan mahtavaa. Hyvä, että tulit. Saadaan hyvää pizzaa tänne. Mitäs kaikkea sä noilta ulkomaanreissulta sitten toit Suomeen muutakin kuin sitä Italia-kulttuuria? Mitäs Lontoa ja mitä sieltä? Fish and chips? Se on kyllä oikein hyvä. Italialaista pizzaa ja fish and chips. Mä oon tänään tällainen stereotypioiden latelia täällä. Näköjään. No itse asiassa niin kun ehkä Englannista niin kun se työkulttuuri, ehkä mä opin jotain siitä, mutta se on hyvin erilainen kuin Suomessa. Et ehkä mä opin täällä Suomessa sitten arvostaa tätä työkulttuuria myöskin. Nyt mä oon niin kuin tällainen Suomi. Mutta kun siellä oikeasti niin kuin on eriarvoisuutta tosi paljon. Joo, siellä tehdään ehkä tiukemmin töitä, että työpäivät venyy pidemmiksi. Et siellä Englannissa mä oon tehnyt mun pisimmät työvuorot, jotka on ollut
23 tuntia esimerkiksi. Oho. Että siellä on hyvin erilaista siis se juttu. Mutta englantilainen ruoanlaitto, joo, mutta ei. Siellä puhuu nyt ehkä se italialainen. Joo. Että Se on niinku, Lammasta ja minttukastiketta. niin, siis kun kokin on harjoiteltava ikään kuin ensin, ennen kuin se voi tehdä sillä tavalla ruokaa, niin sen täytyy ensin harjoitella se työnteko. Ja se onnistuu tuommoisissa paikoissa niin kuin Lontoa ja muuta, niin siinä otetaan luulot tavallaan pois heti. Niin sä tiedät siitä, että onko susta sille alalle vai ei, koska se ei ole niin kuin pelkkää sitä luovaa ruoanlaittoa ja sipulinpaistelua, että siinä on niin kuin hyvin paljon liittyy muutakin sen työn ympärille ja se, että sä fyysisesti jaksat ja henkisesti jaksat, niin kyllä mä niin kuin sillä suosittelen nuoria kokkeja menemään siihen prässiin. Siitä se selviää sitten. Sä oot opiskellut aika paljon tätä, että et ihan, jos nyt näin voi sanoa, niin sä et ole ihan tavallinen pizzan paistaja, vaan sä oot myös sä oot ihan siis ammattikokki ja opiskellut ruoanlaittoa. Niin mikä siellä opinnoissa oli sellaista, että mikä niinku avasi tavallaan silmät, että sä haluat olla myös jatkossakin kokki? No, elikkä joo, tosissaan mä oon käynyt Perhossa siis sen ensimmäisen oppijakson koulun penkillä. Ja oikeastaan se, miksi mä rupesin kokiksi, oli semmoinen, että mä opiskelin restonomiksi. Ja siellä oli sitten pakollisena tämmöisiä keittiötunteja, että tutustutaan siihen keittiötyöhön. Ja siellä tuli sitten semmoinen, että mun piti tehdä niin kuin bearnaise-kastike. Ja se oli mulle niin kuin aivan uudenlainen juttu, koska siis tämmöisiä voi-emulsioita niin ei niin kuin italialaisessa ruoanlaitossa juurikaan tunneta. Ne. Joo, etenkään sisilialaisessa, missä ei käytetä majoneeseja tai semmoista. Niin siinä kun mä katsoin, että se emulkoituu ja siitä tulee niin hyvää, siis Herra Jumala niin kuin voita ja ilman rajoituksia. Sulla on tullut valaistuminen siinä hetkessä. Mulla tuli valaistuminen ja sitten mä menin heti opon juttu sille ja mä sanoin, että hei, mä oon pahoillani, mutta ei tää restonomi juttu, niin kuin mä haluan päästä tekemään enemmän. Ja sitten hän sanoi, että no hei Perhoon. Ja isosiskoni kannustamana sitten niin kun lähdin siihen vähän vastavirtaan, koska joo, mä olin niin kuin ensin ammattikorkeakoulussa ja nyt sitten mä menenkin ammattikouluun. Ja että onko se kehitys hyvä ja näin sitä pohdittiin perheen kesken, mutta sitten kuitenkin sinne päädyin. Ja kyllä noi kaikki opinnot on niin kuin sitä yhteisöllisyyttä jotenkin. Ja silloin kun mä 2000-luvun alussa olin Perhossa, niin ravintola-ala oli hyvin erilainen. Kilpailu oli tosi paljon enemmän niin kuin työntekijöiden kesken, että ketkä pääsee niin hyvin ravintoloihin. Nyt meillä on niin vähän erilainen tilanne, että ammattitaitoa ei oikein välttämättä ole niin paljon enää saatavilla ja työntekijöitä ei ole enää ihan niin paljon tarjolla. Mutta että se kilpailujuttu oli kai siellä ja sitten meillä oli semmoinen luokka vielä Perhossa, missä kaikki oli hirveän kunnianhimoisia. Että sieltä on tullut niin kuin vaikka Markus Hurskainen samalla luokalla, joka on nyt siinä Koko Suomi leipoo -ohjelmassa. Ja siis, että tämmöisiä huippukokkeja noussut siitä samalta luokalta, niin se oli hyvin kilpailuhenkistä, mutta minä tykkäsin siitä. Se oli just sitä, mitä minä halusin vähän lähteä tekemään, että vähän näyttää myöskin. Tosi hienoa, että uskalsit sit niinku jättää ne restonomiopinnot ja sitten lähteä sinne, minne tuntuu, että sulla on sitä paloa. Niin. Upea juttu. Kyllä minä kannustan muitakin tekemään semmoisia ratkaisuja, vaikka ei ne sitten välttämättä aina ole kauhean helppoja viedä loppuun, mutta
Mm. Just näin. Otetaan vähän silleen aikaa tässä nyt haltuun, että mitäs ajankohtaa tässä nyt mentiin, kun sä olit siellä perhossa? Mitä vuotta, että olisi tämä sen jälkeen sä läksit sitten tänne maailmalle perhon jälkeen? Joo, eli tosissaan 2000-luvun alusta puhutaan ja silloin niin se tavallaan syttyi se palo siihen myöskin ulkomaille menoon siitä, että meillä oli tämmöinen kansainvälinen luokka, missä sitten ulkomaan työharjoittelut oli 6 kuukautta. Sitten oli eri maita, mistä sai valita ja mä valitsin Englannin syystä, että mä olin asunut siellä aikaisemminkin niin kuin muutaman vuoden ennen, kun mä menin kokkikouluun. Niin mä olin semmoisessa 24/7 auki olevassa bagel shopissa, tein yövuoroa Lontoossa. Okei. Sitten kun sä palasit sieltä ulkomaanreissulta, niin oliko sitten, ymmärsinkö oikein, että sitten lähdit Porvooseen? Joo, eli mä olin Helsingissä jonkin aikaa töissä ja sitten tuommoinen keittiömestari kuin Samuli Virkentius pyysi minut Porvooseen ihan sillä tavalla, että voisitko tulla kesäksi apulaiseksi tänne, koska täällä on hirveä kiire. Ja sitten mä sanoin, että no voinhan mä tulla, että Samuli aina tehnyt hyvää ruokaa ja arvostan niin kuin sitä hänen ruoanlaittotaitoinsa, että hänellä on Michelin tähtiravintola ollut siellä Helsingissä ja näin, niin sitten mä lähdin, mutta sitä hommaa riittikin niin paljon, että ei sieltä enää kesän jälkeen sitten lähdettykään pois. Joo. Ja tämä oli siis Porvoossa? Joo. Kauan sä olit sitten siellä? Mä olin yhteensä 7 vuotta. Niin se kesä vähän niin kuin venähti. Se venähti. 7 vuodeksi. Mä olin ollut 1,5 vuotta about töissä siellä, kun sit musta tuli keittiömestari sinne. Joo. Nyt mä varastan taas Jennin kysymyksen täältä, mutta me olkoon menneeksi. Oliko tämä Porvoon aikana, kun sä olit tällaisessa naiskokkien kollektiivissa, mikäs tämä naiskokkikollektiivi oli, mistä tässä oli kyse? No joo, eli tämä alkoi Ranskassa semmoisella viinitilalla. Ja siellä Sori, mun pakko keskeyttää. Tämä on ihan mahtavaa, kun kuunnellaan podcastia, että Ranskassa viinitilalla ja Sisiliassa sitruunapuille ja muuta. Tämä on ihan Lontoossakin, mä käväsin tuossa. Niin, mutta kaikilla on mahdollisuus tehdä tällaista. Ei mitään. Sori, että mä keskeytin kerran vaan. Ei se mitään, mutta tosissaan siellä viinitilalla sitten, niin tapasin semmoisen suomalaisen ravintoloitsijan Helsingistä ja hän niin kuin hän oli silloin vielä kokkina, joo. Nyt hän on niin kuin ravintoloitsija ja sitten salin puolta vetää, mutta hän ehdotti minulle tämmöistä, että voitaisiin niin kuin yhdessä vähän kokoontua ja tehdä yhdessä ruokaa ja osallistua vaikka niin kuin johonkin festareihin, että kerätään vähän rahaa ja katsotaan, että siitä mitä tehdään. Että tehdään vaan joku tämmöinen niin kuin yhteinen juttu, että siellä Helsingissä on muutama muukin naispuolinen, jotka olisi kiinnostunut tekemään tämmöistä yhteistä kokkausjuttua. Ja me lähdettiin sitten tekemään sitä ja se oli tosi kiva. Tehtiin Turun viinifestareilla, ruokafestareilla tosi kivoja ruokia. Mulla on niin kuin tosi lämpimät muistot siitä. Ja sitten oltiin myöskin Helsingissä ihan niin kuin opettamassa koululaisille ja sitten kerättiin rahaa ja käytiin Palasessa syömässä. Oliko tässä niinku ajatuksena sille, että te verkostoidutte niinku naiskokit nimenomaan? Joo, tämä ikään kuin sen takia mä nauroin tällä, että me käytiin Palasessa syömässä, koska siis mulla oli niin kuin ajatuksena siinä, että me kerätään varoja ja sitten me aletaan kouluttaa muita ravintola-alan naisia esimerkiksi niin kuin tuloslaskelmiin ja katelaskelmiin, että saisi vähän siitä taloudesta koppia, että pääsisi paremmin etenee, koska niitä tietoja sä sit tuut tarvii, jos sä haluat edetä sillä sun
uralla. Niin ajatuksena, että sä vaikka ylennet tai perustat vaikka oman ravintolan tai jotain, niin totta kai sit pitää olla myös niin kuin Niin, talousasiat hallussa. sä säästyt paljolta ja sitten sä oot tasavertainen keskustelija sitten, kun istutaan johonkin neuvottelupöytiin. Että sillä tavalla mä niin kuin halusin semmoista tuoda, mutta ne työkiireet vaan alkoi painaa kaikilla. Että mustakin, kun sitten tuli keittiötoimenjohtaja, niin mulla oli 2 ravintolaa ja 2 hotellin niin kuin keittiöt, niin ei siinä enää sitten festareille ehtinyt käymään. Onko tuosta verkostosta tai kollektiivista niin kuin jäänyt jotain sellaisia ihmisiä, kenen kanssa sä oot edelleen niin kuin yhteyksissä? No ollaan me niin kuin sillä tavalla ystäviä, mutta tosissaan niin ehkä ne työt sitten vei vähän eri paikkoihin meitä. Mites mikäli mä oon oikein ymmärtänyt esimerkiksi ranskalaisessa kokkikulttuurissa, niin siellähän kokit on aika usein miehiä ja ehkä pidetään vähän sitä ehkä jopa miehisenä alana. Niin onko sulla, ootko sä kokenut tällaista, että sä oot vaan naiskokki? Onko sulla ollut tällaista? No en mä ole kokenut, ehkä joku muu on sitten kokenut. Mutta on siis, on miehinen ala, mutta mitä sitten? Niin, että minä olen tykännyt aina olla miesten kanssa töissä. Minä tykkään, että miehet on reiluja ja ei niin kuin mitään pahaa naisia kohtaan. Mä oon vaan ollut enemmän miesten kanssa töissä ja meillä on kaikilla omat osaamiset. Että ehkä joskus voi ollakin ihan hyvä, että on niin kuin miehiä keittiössä, vaikka kun jotkut kattilat voi olla ihan oikeasti todella painavia. Niissä voi olla 50-60 kiloa lientä sisällä ja nostapa sitten semmoista. Niin, kyllä. Että mun mielestä molemmille sukupuolille ja sitten vielä niidenkin 2 sukupuolen ulkopuolelle, niin kaikille on niin kuin oma paikkansa siellä keittiössä ihan taatusti. Niin, että huono käytös on sitten huono käytös. Sitä voi olla ihan kyllä vaan. Riippumatta sukupuolesta. Joo. Just näin. Mutta jotenkin ajattelen, että on tosi hienoa, että teillä oli sitten tämä naisverkosto, missä sitten jeesattiin toisiaan just vaikka tästä talousnäkökulmasta. Joo. Mutta että siellä on ollut aika spesifi tarkoitus sillä teidän kollektiivilla tämmöiseen. Niin. Mutta eihän se edelleenkään tarkoita sitä, että sitten niin kuin ei voisi tehdä töitä kaikkien sukupuolten kanssa. Niin, ei todellakaan tarkoita, joo, ei. Että kai se oli jollain tavalla tapetilla se juttu silloin, minä vuonna tämä on ollut, 2018, me puhutaan siitä, niin silloin oli tapetilla kaikki Me Too-jutut ja semmoiset. Mutta että se ei rajoita niin kuin millään. Mutta sitten taas toisaalta esimerkiksi niin kuin Baskimaassa, niin siellä on niin kuin miesten kokkauskerhoja. Niin minusta se on ihan ok, että meillä on myös omia niin kuin kokkauskerhoja. Et ehkä meidän ei niin kuin koko ajan tarvi olla siis silleen, ei meidän tarvi välttämättä mennä niin kuin sekaisin aina. Meillä voi olla niin kuin ne naisten jutut ja miesten jutut ja se on ihan ok. Että näin mäkin ajattelen, että voi, ja kaikillahan on kokoontumisen vapaus, että saa olla ja se voi olla, että joskus on niin kuin ehkä helpompi. Suomessa on esimerkiksi tämmöinen kuin äijäjooga, niin ajatuksella, että matalalla kynnykselläkin miehet uskaltaa lähteä joogaan. Jos ne ei uskaltaisi muuten ehkä mennä, kun ajattelee, että siellä on vaan enemmän naisia, mutta sitten kun niillä on äijäjooga, niin sitten ne voi lähteä sinne. Niin sehän on mitä paras homma. Että sitten ehkä niin kuin haaste on siinä kohtaa, jos on vain yhdelle sukupuolelle joku tämmöinen niin kuin herrakerho-tyyppinen, jolla on hirveästi valtaa yhteiskunnassa ja sitten suljetaan sitten muut sukupuolet pois siitä, niin sitten siitä tulee ongelmallinen. Mutta muutenhan meillä on kaikennäköistä puulaakin futista ja se on vain miehille ja toinen on vain naisille, niin siitä ehkä tehdään isompikin ongelma mun mielestä monesti kuin mitä se niin kuin onkaan. Mun mielestä ravintola-ala on siinä mielessä turvallinen niin kuin tuossa asiassa, kun
meillä ei kellään ole mitään valtaa ihan oikeasti. Liikkuu niin pienet rahat, että ihan turha puhua semmosesta. Niin kaikki on niin kuin Joo. samassa suossa. Joo, samaa venettä. Niin. Just näin. Sä oot päässyt myös palkinnoille. Mistä sut on palkittu? Mistäköhän palkinnoista me puhutaan nyt? Tällainen kokkien kokkihomma. Mikä tämä Niin, ylipäätään joo. on? Eli se on Gastronomian Akatemian jokavuotinen äänestys, missä niin kuin ammattilaiset äänestää. Se on kokkien kokki, niin 20 parasta kokkia aina Suomesta valitaan. Tosi hieno. Ihmiset äänestää, joo. Ja vielä kun tuo on tuommoinen kollegiaalinen esille, että ammattikokit äänestää, Joo, niin sit siinä on aika paljon myös sillä tavalla painoarvoa. No mun mielestä se oli mulle niin kuin iso juttu. Oliko tämä niin koko työurasta vai pitikö joku kilpailu käydä? Ei, se on niin kuin työurasta, joo. Se on niin kuin siitä ruoanlaitto-osaamisesta siihen, että sä pystyt olemaan tuottava keittiömestari ja sitä kautta niin kuin hoidat sitä asiaa. Sitten näiden bagel shoppien ja muiden palkintojen jälkeen, kokkien jälkeen, niin sitten sä palasit Kouvolaan jossain vaiheessa. Ja miltäs tämä Kouvolan ikuinen marraskuu tuntui sitten? Palasit Kouvolaan. Tai miksi ylipäätään palasit Kouvolaan? Muuta kuin se, että ei ole ihan niin kiire. Niin, no sitten mulla on perhettä täällä. Joo, että ehkä mä halusin olla myös lähempänä perhettä. Ehkä mä halusin Porvoossa, ehkä mä olin vähän niin kuin tullut mitta täyteen siitä, että mulla on tietty imago tai tietty stigma olemassa siellä. Että halusin niin kuin olla vähän enemmän sille incognito, mutta nythän se menee taas ihan pieleen. Se on yrittäjänä välillä vähän vaikea olla silleen huomaamaton. Niin. Ja kun toisaalta tietysti haluaakin sitten uudelle yritykselle ja ravintolalle huomioon, niin sitten sulla on kyllä sellainen tasapainottelu sen kanssa. Joo, on vähän sen, mutta kun ei tee siitä niin kuin koko persoonallisuutta, niin sitä kautta. Susta tulee Kouvolan julkiskokki nyt. Jaha. Jaha. No mitäs muuta sä teet, kun kokkaat? Mennäs pöytäkin mennä nurin, ei potkita sitä. Joo. Mä oon tykästynyt hirveästi tuohon biljardiin. Joo. Mä olen niin kuin viime maaliskuusta lähtien sitä treenannut ja oon kehittynyt ja saanut paljon kavereita sitä kautta. Et siitä mä oon tykännyt. Mä tykkään käydä uimassa, mä tykkään käydä avannossa. Mulla on 2 kissaa. Mä tykkään tehdä käsitöitä. Millaisia käsitöitä sä teet? No siis mä oon niinku semmosia taiteellisia. Joo. Eli mä teen semmosia niinku ryijyjä, mihin mä niinku laitan vaan kaikkia värejä ja helmiä ja että mä teen niinku semmosia, mutta en mä oikein saa niitä valmiiksikin, että mä aina aloitan jonkun projektin ja sit se on siellä avoimena. Niin. No mutta se varmaan palvelee jotain tarkoitusta, jos on se myös semmoinen, missä ehkä akut latautuu, kun tekee niin, sitä voi aina jatkaa, kun haluaa. Ja sitten mä tykkään myös kaikennäköisistä taidejutuista ja semmoista. Tähän värihomma ainakin nyt jo vähän näkyy täällä Unapizzeriassa, mutta tulee näkymään sitten varmaan jatkossakin. Että tästä ei tule varmaan ihan sellaista, tai nämä sun harrastukset näkyy sitten ehkä myös täällä tulevassa pizzeriassakin. Joo, ja sitten myös työntekijöiden harrastukset. Ja nyt on ihan hauskaa se, että me ollaan kaikki vähän semmoisia taideihmisiä. Niin tänne tulee esillä niin kuin meidän tekemiä maalauksia työntekijöiden ja sitten minun. Aika kiva. Joo. Hienoa. Eli pikkasen täytyy nyt mainita tästä edellisestä paikasta. Eli tämä tulee siis Papulaarin tiloon, ja Papulaarissakin oli välillä näitä taidenäyttelyitä. Sellainen perinne ehkä vähän jatkuu täällä sitten. Niin, ja jatkuuhan tämä silleen, että täältä saa Papulaarin kahvia. Joo, että meillä on yhteistyö olemassa. Toi onkin tärkeä tieto, koska moni sitä on sitten jo kaivannut, sitä Papulaarin kahvia, ja sitten miettinyt, että mistä sitä sitten jatkossa saa. Niin se on hyvä tieto, että sitä saa
jatkossakin samasta paikasta. Kyllä, joo. Pizza kylkeen ja sitten kahvi Niin, matkaa. Niin. Päästiinkin vähän tällaisen lähes väkinäisen aasinsillan kautta tähän paikallisuuteen ja lähiraaka-aineisiin. Niin mikäli olen oikein ymmärtänyt, tulet käyttää myös paikallisia aineksia tässä sitten pizzan teossa. Joo. Kerros vähän siitä, että mitä tämä paikallisuus merkitsee sulle. No, se on aina vähän niin, että se niin sanottu lähellä tuotettu ja ne, mitkä on niin kuin kasvaa ikään kuin samoissa paikoissa ja tehdään niin kuin samoissa paikoissa, niin niissä on yleensä semmoinen synergia, että se toimii niin kuin makumaailma siinä myös. Että tietysti mulla on italialaiset pizzajauhot, mitkä mä oon niin kuin hyväksi todennut ja näin, mutta sitten niin kuin esimerkiksi toi Ruudan Villen Korian palviliha, niin niillä on kyllä äärimmäisen hyvät tuotteet. Me ollaan tavattu Ruudan Villen kanssa keittiömestarikurssilla joskus Helsingissä. Okei. Joo, hän oli Toskaninin keittiömestari ja sitten me ollaan tehty semmoinen erittäin hauska matka tuonne Espanjaan. Otetaan se jossain toisessa podcastissa. Otetaan se toisessa. Joo, Jos sellainen Ville haluaa puhua siitä. matkakertomus. Pyydetään Ville vieraaksi ehdottomasti. Joo, Sensuroimaton ja joo. sensuroitu versio. Joo. Sitten. Joo. Vähän tuosta pizzasta. Sä oot, niin kuin, kuten on tullut jo todettua, niin sä oot vähän erilainen pizzan tekijä. Sä oot ihan siis niin kuin, todella hyvä kokki. Mutta mikä pizzassa sitten on, niin kuin, mikä sua pizzassa kiehtoo? No, Ei sikäli, mun täytyy sen verran korjata, että pizzahan on siis hyvä pizzahan on todella hyvää ruokaa, että ei siinä ole mitään Niin. niin väheksyttävää, mutta ehkä vähän ihmeellistä, että tällainen niin Michelin kokkien kokki, niin, niin. alkaa tekemään pizzaa. Joo, eli kai mä olin jotenkin nimenomaan kyllästynyt siihen 6 ruokalajin, 8 ruokalajin menyihin, missä niin kun esivalmistukset kestää niin kun päiviä ja päiviä ja jotenkin niin kun se prosessi. Mä rakastin sitä silloin, kun mä tein sitä, mutta jotenkin niin kun mulla tuli vaan semmoinen totaalinen kyllästyminen niin kun siihen, että se prosessi on raskas. Ja pizzassa se on taas musta se on semmoista hirveän iloista tekemistä, kun siinä on vaan sitä nopeutta ja semmoista vauhtia ja jotenkin se on helppo kaikille. Se on mulle helppo, se on asiakkaalle helppo. Se tuossa tietysti valmistuu niin kuin suht nopeasti, mutta onko mä ymmärtänyt oikein, että se taikina ei ole kuitenkaan mikään ihan sellainen pikajuttu? No ei se ole pikajuttu, joo. Mutta ei se nyt myöskään, siis kun nyt miten on just tämä mun ruoanlaitto on se, että mä en niin kuin seuraa niitä ohjeita aina. No, mutta sä tiedät, mitä sä teet. Mullakin on se, että mä en seuraa niitä ohjeita ja sen takia siitä tuleekin aina vähän kuraa, että mun kannattaisi ehkä orjallisesti seuratakin. Niin, mä seuraan ehkä enemmän sen tuottajan raaka-aineen niin kuin käyttäytymistä. Ja monet on sitä mieltä, että 3 päivää pitäisi olla pizzataikina jääkaapissa ja näin. No mun kokemuksen mukaan ei, että mä jotenkin koen, että se lyhyempikin aika on riittävä. Mikä se on? Niin, mikä on lyhyt aika? 24 tuntia on mun mielestä ihan riittävä. Tietysti Kato, kun mun lyhyt aika olisi ollut vartti. Ai joo, no ei nyt ihan. Niin, eli vuorokauden ok. Se on lyhyt aika. Joo, mutta että mä itse koen, ehkä se on se mun vehnäjauho, mikä on sen tyyppinen, että se tykkää siitä. Mutta että kun mulla ei ole välttämättä sellaista, että mä haen nyt jotain semmoista aitoa napolilaista tai orjallista kumartelua siihen reseptiin, vaan mikä on hyvää. Tehdään vaan sellaista, mikä meille maistuu. Se, mitä minä tuossa pizzassa halusin ratkaista, oli sellainen ongelma, että kun ihmiset ei syö niitä pizzojen reunoja. Ja mä ymmärrän sen ihan hyvin, koska mä jätän itsekin välillä ne reunat syömättä, jos ne on oikeasti kuivat tai semmoista. Niin mä lähdin, toi resepti on tavallaan kehitelty siihen, että ne reunat on semmoisia, että ihminen todella haluaa syödä ne. Yeah. Joo.
Ihana. Joo. Koska se on kuitenkin iso osa sitä pizzaa, niin on se No myös se se on. niinku hävikkiäkin sitten, että ne jää niinku joo. syömättä. Joo, se on niinku ikävä katsoa sitten, että tulee lautasella paljon ruokaa takaisin ja menee roskikseen. Ihminen on kuitenkin maksanut siitä ruoasta ja näin, niin se olisi hyvä, että se olisi sit syötynä myös. Ja siitähän sä aina näet. Se on niinku se rehellinen palaute on se, kun sä haet sen lautasen takaisin. Et jos siellä on ruokaa vielä, niin sä tiedät, että jotain on pielessä. Mikä osaatko sä kertoa, mikä ero on näillä Napoli-pizza, sisilialainen pizza, sitten on tämä siis New York-pizza, mikä on ilmeisesti tällainen pannupizza-tyyppinen. Mitä ero? Ja sitten on tämä vielä niinku, tavallaan tämä Suomi-pizza, mikä on niinku ehkä kaikkein yleisin Suomessa, tämä ohut lettu. Joo. Saariosten pizzat jätetään nyt pois tästä. Niin, kai ne Saariosten pizzat itse asiassa on niitä Suomi-pizzoja, koska suomalaiset nyt harvemmin tekee niin kuin turkkilaista pizzaa. Niin. No, mutta jokaisessa varmaan eri taikina, vähän eri täytteet. Mun mielestä on hyvä, että on niin kuin jokaiseen makuun niitä pizzoja, että tuossa mun pizzassa on itse asiassa yhdistyy vähän sellainen Detroit pizza ja napolilaisen pizzan. Kai siinä napolilaisessa pizzassa niin se isoin juttu on ne isot ilmakuplat. Että se taikina, niin kuin se reunus olisi ilmava. Kun sitten taas jossain pannupizzassa, niin se koetaan, että sen ei tarvitse välttämättä olla sellainen, mutta sen pitää olla vaikka rasvainen. Joo. Joo. Sitten yksi tällainen hyvinkin mielipiteitä jakava asia, eli tämä ananas. Sulla on yhdessä reseptissä, sulla on ananasta pizzassa, niin sun mielestä ilmeisesti ananas kuuluu pizzaan. No minun mielestäni kuuluu kyllä, mutta yleensä italialaisen pizzaan ei kuulu. Eli siis mä en niin kun mun mielestä makuja on niin monia ja mä en halua silleen niin kuin, mä en halua liikaa opettaa sit asiakastakaan. Että kyllä se ananas ihan hyvää on sen aurajuuston, koska sehän on fakta, että makea ja sitten tuommoinen suolainen yhdistettynä. Se vaan, että ehkä Italiassa on sillä, että kun Suomessa ollaan totuttu, että meillä on vaikka puolukkahilloa niin kuin kaalilaatikon kanssa, niin se olisi siellä niin kuin just semmoinen järkytyksen aihe, että miten siis voi yhdistää. Tämä on niin kuin aivan niin kuin sellainen utopia, niin se on sen takia se ananas, koska niin, se on makea. Joo, niin. Makeutta ei ole tarkoitus syödä niin kuin Italiassa sillä suolasen kanssa. Mutta kuten sanottu, niin se on hirveän suosittu pizza. Musta siinä ei ole mitään vikaa. Mun serkut on pommittanut mua Messenkärissä nyt jo monta viikkoa, että he ei kuulemma enää puhu mulle ja näin. Mutta niin. Makuasioista voi kiistellä. Makuasioista ei voi kiistellä, laatuasioista voi kiistellä. Ja täytyy se on just näin. Niin. Kyllä. Hienoa. Ja toikin, että jos se on tosi suosittu pizza, niin kyllähän sitten tässä asiakaskunta antaa sen signaalin sinne keittiöön, että tästä me tykätään. Ja asiakkaillehan tätä tehdään kuitenkin. Tosi hieno huomata, että sulla on oikeasti vähän niin kuin filosofia tässä pizzassa, että siinä on niin kuin sydän ja ehkä myös aivotkin mukana, että se on hieno juttu. Meillä on ihan kohta avajaiset tässä ravintolassa. Joo. Ei ole montaa päivää enää siihen. Kuinka iso porukka teillä on tässä nyt sulla töissä? No, eli minun lisäksi on sitten kolme työntekijää vähän erilaisilla niin kuin tuntisopimuksilla. Joo. Miten tämä paikka on sitten auki? No tarkoitus olisi pitää nyt kuitenkin, vaikka lupasin siinä alkuun, että ollaan niin kuin paljon enemmän auki, mutta nyt tuli vastaan se, että pitää ihmisillä olla vapaapäiviä. Joo. Varmaan nyt alkuun tehdään niin, että maanantai, tiistai kiinni ja
sitten lähdetään rakentamaan siihen niin kuin keskiviikko-sunnuntai. Joo. Olisi tosi kiva, jos ihmiset nyt löytäisi niin kuin sunnuntaisin tänne, kun sitä on nyt toivottu tosi paljon. Että kun Kouvolassa ja keskustassa ei ole mikään auki sunnuntaisin, niin nyt sitten minä kannustan ihmisiä käyttämään näitä palveluja sunnuntaina. Laitan tuon korvataakse, koska Joo. meillä on siis monesti ollut kokouksia sunnuntaisin. Joo, Ja sitten halutaan kokoontua jossain tässä sille, että kaikki on helppo tulla. niin, Ja sitten että keskustassa. niin, Niin niitä vaihtoehtoja ei kauheasti ole. Niin nyt Niin. sitten meidän täytyy tulla pizzalle. niin, Nyt ei tarvitse sitten olla tuolla jossain kadun kulmassa potkiskelemassa Niin. seiniä, että päästään sitten niin. jonnekin kokousta. Joo, mahtava juttu, koska oikeasti siis Kouvolassa ei Joo, se viikonloppuisin on ihan totta kyllä. ihan hirveästi ole, varsinkaan sunnuntaina vaihtoehtoja. Joo, Joo, toivotaan, että ihmiset tänne löytää. Kohta aletaan lopettelemaan, mutta otetaan vielä vähän tulevaisuutta jo, vaikka Unapizzeria on vielä aukikaan. Niin mitä kaikkia muita asioita sä haluat tänne tuoda tähän Kouvolaan, tähän ruokakulttuuriin, kuin Unapizzeria? Mä haluaisin tehdä semmoisia yhteisöllisiä ruokatapahtumia. Musta olisi aivan ihana nähdä tuolla Manskilla semmoinen tosi pitkä pöytä, missä olisi niin kuin eri ravintoloista niin kuin jengiä tekemässä semmoista jotain kivaa illallista. Se olisi Että- ihanaa. Niin, Joo. mä haluaisin niin kuin tommosta. Ja sitten mä ehdottomasti haluan vähän nostaa sitä profiilia täällä, Kouvolan niin kuin ruokaprofiilia ja saada just niin kuin näkyvyyttä tuommoisilla tempauksilla. Mä tiedän, että ne ei varmasti ole mitään semmoisia kultakaivoksia, mutta että se tekeminen on kuitenkin aina tärkeää, että me ei niin kuin pysähdytä, vaan aina keksitään jotain uutta. Kouvolassa oli joitain vuosia sitten semmoinen illallinen taivaan alla -konsepti. Ja sinne siis ihmiset toi itse. Se oli vähän tälleen niin kuin nyyttärimeiningillä, Joo. että jokainen toi niin kuin omat ruokansa sinne. Joo, Ja sitten oli pitkät pöydät tuolla keskustassa. Ja mun mielestä niitä taisi olla muutamassakin paikassa Kouvolassa. Ja se oli mun mielestä jotenkin aivan ihana niin kuin ajatus sille, että siellä oli pitkä pöytä ja niissä oli tyyliin liinat ja kaikki. Joo. Ja sitten syötiin, toki sinne oli niitä niin kuin omia kavereita, tuttuja, kenen kanssa sinne oli tullut. Mutta sitten se oli sellainen yhteisöllinen tapahtuma, kun siellä oli paljon niitä ruokailijoita. Niin musta olisi aivan ihanaa, että sitten että yrittäjät ottaisivat tästä koppia silleen, että jollain konseptilla järjestettäisiin tämä. Toki Joo. siinä voi olla siltikin jotain semmoista niin kuin talkoomeininkiäkin no voi mukana, ihan hyvin olla, mutta se olisi aivan ihana. Kyllä. Mulla on sulle, Simona, yksi idea tähän. Mä tuossa alussa mainitsikin tämän Cinema Paradiso-elokuvan, niin mulla olisi sellainen haave, että vois katsoa Cinema Paradison isolta kankaalta ja samalla syödä jotain sisilialaista tai italialaista ruokaa. Niin onnistuisiko sellainen täällä Unapizzeriassa? No miksei. Hyvä. Ei muuta kuin Niin. kättä päälle. Niin, tuohon valkokangas ja sitten Mä oon Joo. vanhojen elokuvien ystävä ja sitten taideelokuvien ystävä. No tää on ja- molempia Cinema Paradiso. Joo, niin ehdottomasti ja kaikkea semmoista saa ehdottaa. Mä lähden helposti aina mukaan kaikkeen. Loistavaa. Joo. Aletaan pikkuhiljaa lopettelemaan. Onko Jennillä vielä Simonalle joku kysymys vai lähdetäänkö vakiokysymysten pariin? ei ole mitään kysymystä, mutta siis mä jotenkin tosi innolla nyt odotan, että saatte tämän paikan auki. Ja ehkä tämmöisen toteamuksena, että koska tiedän, että useampi ihminen on tässä harmitellut sitä, että Papulaari ei ole enää auki, niin mun mielestä on ihanaa, että tällä tilalla on nyt tämmöinen jatkaja sille, että tämä toki nyt uudistuu tässä jonkun verran, että ei näytä ihan samalta kuin mitä Papulaari sitten aikoinaan, mutta tässä on kuitenkin vähän semmoinen niin Papulaari-henki sitten tässä, niin musta on ihanaa, että tässä säilyy myös niin kuin silleen samantyyppinen toiminta, niin kuin, että kuitenkin niin kuin ravintola-ala. Ja käsityö. Niin ja siis Papulaari-kahvia saa myös ihan kahvikuppiin täällä. Että ei... Kahvikuppiin ja sitten ihan voi ostaa sitten myöskin niin kuin pusseissa. Joo, se on hieno. Sekin, hieno, se on tosi hieno juttu. Kyllä. Okei, sitten meillä olisi tällainen pikakysymysten sarja tässä, että oot sä, Simona, valmis? Eikö? Joo, eli Syvä huokaus. tähän vastauksia yhdellä sanalla tai ihan lyhyellä lauseella, niin otetaan tällainen
tykitys tähän loppuun. Mikä sana kuvaa sua just nyt parhaiten? Rohkea. Mikä sana tai asia vie sulta eniten energiaa? Älä, Epärehellisyys. mä odotin, että sä sanot tää podcasti, mutta onneksi et mikä hetki tai asia sytyttää sut? Mikä saa sut innostumaan arjessa? Aitous. Mikä saa sut pettymään tai menettämään motivaatiota? Tiimihengen puuttuminen. Mikä on ollut sun uran merkittävin kohokohta tähän asti? No jos ei nyt tätä oteta huomioon, niin ehkä se sitten kuitenkin on se kokkien kokki. Tai sitten kun Hans Välimäki kävi syömässä ja kehui mun Hienoa. Joo. Molemmat hyviä. Sitten mitä ammattia tai roolia sä haluaisit kokeilla, jos kaikki olisi mahdollista, jos ei oteta tätä kokkia huomioon? No mä haluaisin olla sitten taidemaalari. Hienoa. Mm. Hei, kiitos tosi paljon Simona ja onnea, menestystä ja kaikkia sen tapaisia asioita Una Pizzerialle. Kiitos, ihan mahtavaa. Joo, kiitos teille myös. Kohokohtia Kouvolasta. Jenni Aitio ja Mika Seppälä.